No niin, se olisi päivää täältä taas, täältä nyt päivää tästä. Olen tästä lenkille lähdössä, mutta huomasin mun lenkkikassi, mun lenkkireppu, vaeltajan lenkkireppu. On käynytkin semmoinen juttu, että olen käynyt lenkillä ja minulla on ollut siellä se lämmittävä perseen alustin, se lahjoituksella tullut se istuin alusta, niin minä olen hukannut sen nytten, lenkin aikana hukannut. Olen istunut lenkillä sen kanssa käyttänyt sitä istuin alustana, mutta sit se on jäänyt minulta jonnekin istumaan alusta. On nyt täällä minun kassissani, repussani, täällä ei ole istuin alustaa. Täällä on vaan muovipussi, missä on kumihanskoja. Sitten täällä on juomapullo. Juomapullo ja vessapaperia. Että näin. Nyt on sitten hukattu. Lahjoitus istuinalusta on hukattu. Nyt pitäisi ostaa uusi. En tiedä missä istuinalusta nyt painottaa menemään. Jos ei se tässä missään... Eikä se tässäkään nyt ole tässä... Tässäkään ole tässä olo... Eikun tuossa eteisen puolella ei näytä istuinalusta olevan. Että mä en muista yhtä, että oliko se silloin... Kun mä kävin lenkillä hetkinen toissapäivänä. Onko se toissapäivänä jäänyt mulla nyt jonnekin se istuin alusta, kun minä kävin lenkillä toissapäivänä. Eiden mä en käynyt ollenkaan lenkillä, mutta toissapäivänä. Niin onko se toissapäivänä hetkinen, eilen oli torstai. Keskiviikkona kävin lenkillä. Onko se keskiviikkona jäänyt jonnekin, kun kävin lenkillä, niin ei mitään tietoa. Meikäläisellä ei ole istuin... Perseen istuin alustaa, mikä mä sain lahjoituksena jouluna. Kiitos lahjoittaneelle siitä, nyt se on hukattu. Nyt ei ole sitä istuin alustaa ollenkaan meikäläisellä enää, että en tiedä missä painottaa meikäläisen istuin alusta. Näin. Sininen istuin alusta puuttuu. Se on yleensä ollut tässä ulkoilukassissa, mutta kun ei ole enää. Näin. Ei ole istuin alustaa, mutta silti minä lähden ulkoileen. 5 väliä sillä, vaikka istuinalusta nyt puuttuu, niin silti minä lähden ulkoilleen. En jää tuleen makaamaan, vaikka istuinalusta puuttuu. Istuinalusta puuttuukin, niin en jää tuleen makaamaan. Ja sitten voisi tänään, jos tänään kattelisi leffan, että kattelisiko tänään pahan kujat. Pahan kujat vai kattelisiko sitten miehen työ. Miehen työelokuvan. Tän voisi muuten ehkä katsoa uudestaan tän näin. Tai sitten alkaisiko katsoa sarjaa nimeltä Breaking Bad. Aivan hurjaa Breaking Bad K18 versio. Sellaista. Että sellaista. Tai sitten voisi katsoa sarjaa nimeltä. Mut sit on vaan 2 helppo elämä. Sellainen tapaus. Mut joo, oli sitä iloa siitä. Siitä oli ihan mukavasti iloa siitä lahjoituksesta, siitä perseen. Lämmitettävästä istuinalustasta oli kyllä iloa aika tarpeeksi. Mutta nyt ei ole iloa, kun sitä ei ole. Niin sitä ei ole, ja ei sillä sen enempää. Nyt se on hävinnyt, ja sillä ei voi mitään. Kun se häviää, niin se häviää, ja ei sitä sen enempää. Nyt mä lähden ulkoilemaan lenkille.